Let me tell you a little secret. I haven't been 100% happy with the Touareg 660. Shocking, right? All jokes aside, it's the suspension. More specifically, the forks. They feel really crashy on some harder hits, especially on higher speeds. And I feel like I lose stability on the forks especially. Because I got curious about the issue, like what is it? Why do I feel this way? I felt the Touareg that I test rode was better. And then I started roaming the internet. I found all these posts on ADV Rider forum about fork issues with this Touareg 660. And because I'm no fork specialist or suspension specialist, I thought I would give my friends at TTM Factory a call once again. The same place I fixed my rally rate suspension on the Honda CRF300. So let's jump into TTM Factory and see if we can have a resolution. Why am I feeling this way about the fork setup on this Touareg 660? Is there a problem from factory or what is the issue? Let's get into the bottom of this in Forssa, Finland, and see Timo at TTM Factory. Maybe you get some valuable information from this. If nothing else, this is interesting to watch. At least in my opinion. Now that I got to be a little bit useful, I'm gonna have a coffee and then we're gonna wait for Timo to arrive and open the forks up. Let's see what we find. Ei siinä ihan puhdasta. Ei se ole. Ihan hyväkin ottaa auki. Joo, ja siis aika moni ajattelee sen asian sillä, että kun se pyörä on uusi, niin et eihän siinä ole niinku tarvettakaan. Tuossa vaiheessa sieltä lähtee ne liikkeelle ne tavarat, mitä sieltä lähtee. Että ja periaatteessa pitäisikö se ajatella vähän niin kuin moottoriöljytkin, että kun ajetaan moottori sisään, niin tonnissa vaihtoja. Ainakin se ensimmäinen vaihto, että. Joo. Ja sitten vielä jos ajatellaan, niin toi on kumminkin tuommoinen hydraulinen yksikkö, niin ei siellä niinku, ei tietty moottorisaka saa olla epäpuhtauksia, mutta tuolla ehkä vielä vähemmän. Niin, kyllä. Joo, ja ne on pieniä ne toleranssit sitten. On. Ja sitten just jos sitä tavaraa menee ne simmilevyjenkin väliin, niin se alkaa toimimasta sitten se keula. Kyllä. Olisi vähän helpompi ehkä. Joo, kyllä sieltä tulee ihan. Vähän likaisempi vielä tuolla. Vielä likaisempi oli tämä puoli. Joo. Nosta sitä korkkia ja siinä on avainvälisi. Progressiiviset jouset vakio. Joo, se oli mullekin yllätys. Mä lueskelin netistä, että siellä on progressiiviset. Jotkut on vaihtanut normaalijouset tilalle sitten, kun on jäykistäneet, mutta. Joo, lineaarisella saa siellä alkujoustoa enemmän ryhtiä sitten. Niin. Toi oli nyt reboundi puoli ja puretaas toi. Taas sitten tää toinen. Kiitos. Nyt lähdet.
sama vika täällä on. Okei. Että tämähän on niin kuin kybin kasausvirhe, mikä näissä on tullut joissakin pyörissä. Että sinänsähän tämä on Aprilialle vaan harmillista, mutta kyllä. Eihän tämä heidän tavallaan tehtaalta ole tämä palikka tullut tällainen. Se on niinku se näkyy se ongelmat, kun siinä on tällainen muoto tuossa männässä. Ja tässä on niinku 6 millin sisäreikä, niin se pääsee painaa, kun se kiristetään, niin se pääsee painaa noin silmilevy kupille tonne sisälle. Joo. Eli tällä puolen tämän tää pitäisi käyttää aina tämmöistä holkkia. Ja sitten sinne pitäisi olla 8 millin sisäreijällä ne simmit tuohon päälle, jotta se toimisi. No nämä on kaikki joo, simmit on pilalla. Joutuu vaihtamaan. Joo. Normaalistihan tämä mäntä on näin päin aina kypin keulassa, että se tulee tuohon. Just, mutta se on. Tällä systeemillä sitä ei voi noin päin käyttää tuolla konseptilla. Eli tämä on vähän erilainen sillain kuin muut kypin. Joo, se on kun tämä on splittikeula. Ja, joo. Eli toinen tekee komppi ja toinen riipaun. Niin, se on sen takia erilainen. Niin. Tämä putki ei tee paluvaimennusta käytännössä juuri ollenkaan. Eli vaihdaksä näitä pienempiäkin tässä? Mä vaihdan kaikki. Joo. Koska ei se, kun se muoto on tommonen, niin tää on aina vähän se. Näissäkin näkyy, että on. Niin näkyy, toi on ihan soseena. Ja eikä tosta on sieltä jo vaikea sanoa, mutta ei se, kun se ei ole mikään kustannus, joku niitä tossa on. Niin, kyllä. Laitetaan tänne uusi lukkomutteri. Sitten mä laitan silti vielä varmuudeksi sinne tipan liimaa. Noin. Meillä on tuonne tsekkiventtiili reboundi puolella. Ja täällä on nyt noin kompressiopuolen sinne. So now the cylinder is the way it's supposed to be, and here are some of the changed parts. When turn the camera against the light, you can see the deformation of these shims here. Jotain outoa tuolla, jotain tavaraa tuo välissä. Okei. Okay. Ja kumpi puoli tämä nyt on? Tää on sitä samaa komppipuoli. Komppipuoli, okei. Okay. Sama missä oli se vika. Joo. Ei siinä muuten mitään, tää on ihan vaan. Oli terve. Joo. Terve tuopakka. Siinä oli vaan joku. Joku epäpuhtaus tai joku niin. Roska. Joo.
Siinä on ainakin tasainen vaimennus koko matka. Niin se on tommonen. Koitas nostaa, että menikö se. Tää on monesti sillä, että toi tangon pää pohjaa tonne korkkiin, mutta tässä on sillä lailla, että jos tämän korkin kiertää tuonne niin pitkään kierteelle, kun se vaan menee, niin täällä ei ole klikkereitä enää sen jälkeen. Okei, elikkä, sen voidaan helposti kasata väärin. Joo, sitten on väärä määrä klikkereitä. Että just. Tää on mun mielestä helpoin tapa tähän, että ottaa sen auki ja kiristää 15 kliksua se koko säätöalue. Sitten kiertää niin pitkälle, kun se menee. Mutteri vastaa, ottaa vaikka 5 klikkiä takas auki ja kiristää ja sitten koittaa, että se säätöalue on oikein. Okay. Sitä neulaa päin ei auttaisi kiristää, se menee se neula rikki sitten. Aha, joo. No, on täälläkin vain. Toi simmi ainakin mutkalla. Aa, toisessakin on. Mistä se johtuu? Joskus tässä on ollut sit semmonen, että tää menee ton kierteen päälle tää. Yksi levy vai pari viimeisintä. Ahaa. Ja tää on nyt se kumman puolen putki tämä nyt on? Tää on niinku reboundipuolinen. Reboundipuoli, joo. Se on nyt sitten taas niinku tsekkiventtiili täällä kompressiopuolella. Eli tässä tää, nyt kun tässä tää tsekki on täällä, niin nyt tää mäntä kuuluu olla niinku just niin päin kuin mitä se on tuossa toisessa putkessa. Joo, on tässä ongelma. Eli ongelmaksi tulee tää, että nämä viimeiset simmit menee kierteen päälle. Just. Jolloin ne hajoaa, kun ne kiristetään tuonne. Okei, mitä sen voi tehdä? No nyt mä itse asiassa muistin, mä tein tähän. Tänne ei pakko olla näin korkea tämän tsekin täällä. Niin. Otetaan täältä tilaa siihen. Tää on nyt vaihdetaan vähän pienempi. Matalampi, joo. Joo. 5 mm. Niin. Eli vakio oli 5 mm paksu. Joo. Ja tää on nyt sitten... Jos olisi 4 mm, niin vaihdetaan sinne sen. Näytäs vielä, jos osaa. Se tarkoittaa joo, eli 5 mm 4 mm, niin katsotaan riittääkö. Se saattaa jossain niin kuin, tosi kovassa tilanteessa saattaa niin kuin, pikkasen sit enemmän tehdä vaimennusta, mutta joo. Se pääsee kuitenkin aukeen reilusti toi ventti. Niin. Me voidaan kasvattaa kyllä vielä. Eli haetaan toi tsekin välys niin suureksi kuin sen tällä systeemillä pystyy tekemään. Mä jatkan sitä 0,3 paksulla, eli pistetään 4,3 milliä tulee nyt tämän holkin kokonaisessa mitaksi, kun mä jatkan sitä tuolla silmillä. Saadaan maksimi-isku tuohon tsekkiin. Nyt ne menee kaikki tuohon suoraan osuuden päälle. Joo, eli siinä, joo. Ja sitten me saadaan pieni ohjaus vielä sieltä tuonne prikalle. Niin nyt se toimii. Loistava. Ton vaikutus on paljon pienempi. Kyllä. Moni ei välttämättä edes huomaa ehkä tuota eroa, mutta... Joo. Se on tuohon lukittu ja tuolla on tuommoiset lukkukielekkeet tuossa mutterissa, mikä parantaa. Tämähän on katastrofi, jos tämä pääsee aukeamaan tämä mutteri, niin kaikki simmit ja männät on tuolla. Niin sitten se hakkaa toi varsin ne kaikki se soseeksi. Kyllä. Mitä teillä on kypin edustus ja mitä kaikkea teillä on? Kyppi ja sova ja
VP ja no Öhlinssiä suoranaisesti, mutta Öhlinssinkin koulutuksia on käytynä. Ja sitten Breakeriin saadaan osiari ja sassia tehdään jonkin verran. Ja... Joo. Jos pitäisi tuorekin tehdä kokonaan uudet setit, niin miten sä sen rakentaisit? Mistä osista? Ja... Se on hyvä kysymys. Yleensä niissä niin kuin, se mikä siitä tekee niin kuin hankalaa, niin on nämä alajalat ja kaikki jarrusovitteet ja kaikki semmoset. Että... Joo. Mutta siis kyllähän varmaan 48 millisen keulan ainakin tekisin tommoseen. Että... Joo. Tämmöiseen olisi varmaan ihan hyvä joku kypi. Kypin 48 millinen kaksikammion keula taikka. Just. Jos ajattelee, että tekisi koko alustan perän ja keulan uusiksi ja tekisi niin kuin vimosen päälle, niin onko edes mitään hintakantturaa, missä liikutaan? Kyllä se joku 5000 euroa. 5 tonnia, joo. 5-6 tonnia. Joo, töinen niin. Ja osinen. Joo. Niin. Sillä saa sitten kisakäyttöönkin soveltuva niin. Seti. Että... Joo, mutta se on aina vähän tietenkin tämmöiseen niin työläs projektihan se on lähtee toteuttaa. Kyllä, joo. Varsinkin kun ei niitä mene sitten määrällisesti. No sehän se. Niin. Sekin täytyisi melkein sillä toteuttaa, että sitten niitä tehdään joku erä. Niin, erä niitä, kun erä. Ne täytyy joo. Kumminkin koneistuttaa. Niin. Eli jos tuorekin omistajilla kiinnostaa, niin mä voin kerätä nimilista ja voidaan tehdä iso erä. Joo, rupeaa olemaan loppupesuja vaille valmis. Jep. All right. Let's have some first impressions on the forks in a road where I actually know the bumps pretty well. Close the visor so you can hear me better. So what used to happen is that I felt my hands were getting some very rough hits. So let's see. Oh wait, oh yeah, I already noticed a difference. It's much smoother on those hits. Like there's some potholes on this road and it doesn't hit my hands the way it used to. This used to feel really shaky and unstable, but right now, doing decent speed, the road surface feels much more smoother. Like those bumps don't feel like much of anything. Yeah, the suspension feels much better. It's much smoother. It's not rattling like it used to. Yeah, definitely an improvement. When you lift up the wheel a little bit, it comes down and it feels more balanced. I can still feel what's happening, but I can't really complain about the feeling of the suspension. I feel like I can trust it better than I used to. And yeah, it's a massive difference to how they were before. Yes. Oh yes, this is a joy to ride now. Absolutely fantastic. Oh, this is so much fun now. Oh yes, it's greatly improved. I'm standing up on the pegs because I want to feel what the bike is doing underneath me. I feel like I can get a better understanding. What I can feel in my hands and what I can feel in my legs and foot pegs and everything. And now the bike feels very, very stable. Very stable compared to the before the fix. Awesome. Really awesome. Absolutely fantastic. Thank you, Timo, once again. I'm not gonna comment on should this be a callback from Aprilia's side, but consider this. If I was the manufacturer,
I would be concerned if a large portion of the bikes that I had sold would be giving customers poor riding experience to the manufacturing error. What do you think? Comment your thoughts down below. I want to have some discussion about this thing. And if you have the same problem with your Aprilia, tell it also in the comments. Because the scale of this problem is not really known to anyone. Everything that I know are on the forums on ADV Rider Forum and one other Touareg in Finland that was opened by the same people at TTM Factory. It had the same exact problem. So it would be interesting to hear down below if you have had this problem and if you have fixed it also. So I hope you enjoyed the video and I hope you subscribe to the channel to see much more content like this.